Lähikuva. Hanna. Eikä se kolme. Eikö ne vielä jotenkin myöhemmin se on? Tehdään se kolme. Duhas. No kun kovaa. Nyt se on Arto Rantila. Sitten ne alkaa puhua, että se on 40 vuoden ikäinen. Niin, se on laihtunut ja sillä on ihan lyhyet. Kuka? Ei ihan lyhyet. Vaan se on laihtunut. Mä tunnistin sen, sillä oli edelleen likaiset silmälasit. Hän puhuu erittäin virallisesti. Ja sitten sillä oli paljon lyhyemmät hiukset, ne on ihan, no okei, on ne pidemmät kuin Hilkan, mutta siis... Se oli laihtunut sen takia, koska sillä oli silmälasit likaiset. Venään nyt vähän. Mites sujuu? En mä oikein tiedä, mitä mun pitäis tehdä. En mä kans. Tää on vähän outo tää salve. Tää on tämmönen. Miten tää pitäis tehdä? Hanna, mene pois! Hanna! Teillä tehdä ultrakieltä tuolla. Ai se. Ei sitä heilumista huomaa, jos typpy heiluu, jos mäkin heilun, niin sitä tästä näe. Katsoo sitä videohan, ne tulee oksettavalla, kun se heiluu. Ihan kuin auto, joka menee näin. Äsken kun tulee tää. Auto, joka menee tälleen, ihan hyvin. Hanna, Mirjava. Äsken kun tossa oli se Young Man. Sitten koira lauloi. Hän on kuvassa oikeesti. Jotain autoa, tiedätkö kun sillä ajaa? Meidän tuotiin laulaa. Yes! En tiedä kukaan näin. Hirveen perä taskussa. Jenni! Tanssikaa! YMCA. Tää hirveen heilutus. No sit tästä näin. Anne-Mari piti tehdä sitä koko illan. Mä tein sitä Jenna syttelyä. No en mä tiedä. Miksi et tätä vielä kameraa noin päin? Mä testasin. Jenni! Aikataulu. Jos nyt pistät sen valikan, niin se liikkuu. Mikä laulu toi on? Ja varten tää on. Hyvä tää on. Noin, tekstissä. Tekstissä
avauslaulun siinä. Tämä? Kyllä tuli vähän enemmän. Ei se kun sanoit, kun meillä on vähän nyt. No niin, sit tuli kyllä 3 metriä. Saako tää mitään? Hei, niitä sisään. Jenni veti. Ja miksi tää leikataan? Kiitos käynnistä, tuli uudelleenkin. No ja vielä sanoa kiitos käynnistä, tuli uudelleenkin. Niin, kato. Ei mitään. Ihan tääpä. Sijastaa vielä teille. Sijastaa mitä? Tuossa toisin, että sillä on tauko. Tässä ei kerkeä mitään sijastaa. Tää Mä otin katsoa sitä tuosta äidit jalkisteliin. Anna olla kumpi osa mullekin. Nenna sanoi siinä yhtäkkiä. Iina äiti juoksi kun torsa. Mitä kisaa tuolla? En mä tiedä kenen ääni. Joo, se varmaan. Olisiko aika hyvä tossa? Siinä on kyllä jalma. Mistä kaukaa sä oot muuten? Tampereelta. No niin, Tampereelta. Paksu ei taas. Tai siis tuolla jotakin. Mun mielestä, koska ainakin Hanna meni sinne, koska ne äitien on. No, nyt menee. Oho. Tästä tulee hyvä päivä, ei mitään. Tänne pitää niinku jättää videotervehdys No niin, miltä nyt tuntuu? väsyneeltä. Lavastetaan tilanne, sä ostat lätyn tosta. Ei lavastella tehdään, se läty nostaa ihan oikeesti. No niin, ei muuta kuin sinne vaan jonon päähän.